No niin, merelle selviydytty ja keli näyttää ihan kohtuu tyyneltä tossa. Rupee GoProsta olemaan akku sen verran tyhjä, että en nyt vaihtele sitä ennen, kun löydän varmaan leiripaikkaa tai seuraavaa pysähdyspaikkaa. Koitan selviytyä tästä, mutta tässä on 5 kilometriä karkeasti tuohon mun merkattuun paikkaan. Että jos löytyy kivempi paikka ennen sitä, niin mennään sinne. Katsotaan sitten jatkoa sieltä. Tulikin tämmönen rannanpätkä vastaan ja tuolla on joku matkailuautolla, että oletettavasti tähän nyt saisi vähäksi aikaa ainakin jäädä. No, olettaisin, että tää on tuossa Törsvikin hiekkakuoppa-uimalan vieressä oleva ranta, mutta hengaillaan tässä nyt vaikka hetki ja leputellaan vähän käsiä. Jos jaksais jatkaa sitten, jos ei jaksa, niin sitten mä kävelen tosta. Piti tommosen ihan vartin pienen tauon tossa ja tehtiin vähän lihakset vähän palautua tossa. Ja ei viittinyt jäädä tähän, tässä on kyllä tosiaan toi matkailuautokin varmaan tossa niinku jää yöksi, mutta kyllä mä taidan nyt etsiä itselleni sieltä kunnon leiripaikan ja mennä sinne. Tästä on karkeasti varmaan 3 kilometriä pääkräftillä. Katsotaan. Kello on varmaan aika paljon kun on perillä, mutta sillähän ei sitten voi mitään. Tästä tulee vähän pitkä päivä. Tuli pikkasen aliarvioitu tää matkan kesto, mutta niinhän siinä yleensä vähän käy. Tämmöstä maisemaa nyt sit välillä. Tämmöstä rantsun pätkää löytyi tästä, mutta ei nyt välttämättä ole se telttaystävällisen paikka ehkä. Tuossa pitäisi aika lähellä olla tuommoinen luonnonsuojelualue. Kyllä, sitä voisi ehkä katsoa sitten vähän tarkemmin. Tässä olisi kyllä ollut kiva ihan tuommoista rantaa ja muuta, että ei näytä, että olisi kauheasti raivattu mitään telttapaikkaa. Siitähän nyt ei tietysti voi tietää, että mitä tuo syvemmällä on. Tuo voisi olla tosi hyväkin. Jos on joku ainakin jonkun kivikehän tehnyt, että on notskia pidetty, mutta no, siinä saisi kyllä olla rauhassa. Ehkä mä nyt vähän kattelen vielä tuolta muualta. Kiva näköiset kalliotkin siinä tulee. Kohtalaisen jykevän näköistä kallioa siinä. Tää kyllä tyyntyi tosi kivaksi tää ilman, että niin täällä oikeasti pääsee vähän eteenpäinkin. Ei tarvii niin survoa tässä. Ei oo oikein energiaa.
Joutsenia näkyy nyt tosi paljon nyt. Joo, himpun verran kyllä yllätti tää, että kesti näin kauan tulla tännekin asti ja kädet on kyllä niin hapoilla, että morjes. Vähän tosiaan tullut tänä kesänä kun yksi backcraft-reissu tehty ja sekin oli tosi lyhyt semmonen, niin kädet ei oo kyllä tottunut vielä tähän hommaan ollenkaan. Ja tuolla järvellä kun oli niin kauhea tuuli, niin ei siellä päässyt mihinkään, oli pakko käyttää niin paljon voimaa, että ei tykännyt kyllä siitäkään niin kuin yhtään. Tää on ihan niinku unelmahommaa meloa tämmöisellä kelillä täällä. Vaikka ei jaksaskaan, niin silti tää on ihan kiva. Tarkoitus oli ottaa tää päivä tosi kevyesti ja silleen, mutta eipä ne koskaan sitten mene ne suunnitelmat aina ihan silleen Strömsössä niin sanotusti. Mutta ei tässä no auta kuin etsiä leiripaikka ja pääsee sitten vähän rentoutuu uuden teltan pystytyksen jälkeen. Katsotaan mitä tappelua siitä tulee. Ei kai se niin paha oo. Pongasin tossa tommosen saare Maatholmen. Siinä on aika kiva kallio tossa, mistä pääsis tonne ylös. Ja siinä olisi vähän niin jotain raivattua aluetta tai ton näköistä tossa. Ja siellä ei näkynyt kiinteistöjä ton kartan mukaan ollenkaan. Jos sieltä löytyisi telttapaikka, mä käyn vähän kurkkaan. Mä jään sinne, mutta jos ei löydy kunnollista, niin sitten mä menen muualle. Eikä tohon nyt pitkä matka enää on parisataa metriä. Mutta jos Törsvikin luonnonsuojelualue on tuossa oikealla jo vahvasti, että jos ei tosta löydy, niin mä menen sitten sinne katselemaan telttapaikkaa. Jos tulee joku venekin, niin perkeleesti. No niin, huomenta vaan. Täällä sitä ollaan nyt täällä. Kai tää nyt sitten Maatholmenin saari on, kun tuossa Maatholmeni lukee kartassa vieressä, mutta tämmönen paikka ja tosiaan, oho, siellä pari lonkerotölkkiä pilkistää, mutta ei välitetä siitä. Joo, sain teltan eilen pystyyn aika kivasti ton Nemon teltan ja kyllä mä nyt vähän aikaa siinä jouduin väsyneenä ihmettelemään sitä, että miten se laitetaan, mutta ihan mallikkaasti kyllä toimii ja hyvin nukuttu yö, nukuin yli 7 tuntia, joka on kyllä varmaan ensimmäinen kerta ikinä, kun on nukkunut retkellä niin kauan. Ja yöllä rupesi satamaan, vaikka ei pitänyt kyllä sateita nyt olla eilen eikä tänään, mutta yöllä sato kuitenkin, nukui silti hyvin. Ja tuossa vähän aurinkopaneelikin ensimmäistä kertaa testikäytössä, tuommoinen halppis verkkokaupan 35 €, kun se taisi olla, niin kyllä se 360 kameraa tuossa nyt kiltisti latailee, että kai siitä jotain hyötyä oli kantaa sitten. En ole jaksanut noita aamutouhuja sen enempää kuvailla, että tuossa nyt kahvit keittelin kiven päällä ja siirryin tonne kalliolle sitten. Otin ton makualustan sinne ja kahvit siellä odotteleekin jo, mutta mä näin istuun kiikareiden kanssa kattelee vähän, mitä täällä näkyy, kun tuli nekin mukaan. Niin. Mutta joo, tänään olisi tarkoitus tästä saarelta lähteä aika vilkkaasti sitten pois tonne niin sanotulle pääretkeilualueelle tuonne Kopparneesin puolelle sitten. Lähinnä senkin takia, että jos tuo kelit huononee vielä tosta, niin huomenna pitäisi olla aika huono keli, niin ei täällä kyllä sitten voi enää olla, että mieluummin on tuolla sitten, missä on noita tulipaikkoja ja muuta sitten, niin voi vaikka nautiskella tulistelusta siinä sitten. Ja luultavasti porukkaa ei kyllä ole, jos vettä sataa, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Se piti vielä sanoa, että kirpparilöytönä tein tämmöset hienot pinkillä logolla olevat Skinnersin paljasalka tämmöset sukkakengät löysin 12 €.
mun mielestä ihan vörttinä on ihan hauskat täällä no niinku backcraftilla meloa ja muuta, niin toimii. Tää on vähän haasteellista tää kallio, kun tossa on tommoista aika paksua levää ja linnunsontaa niin paljon, että täytyy vähän katsoa mihin astuu, että jos selällään tässä kalliolla. Kun vähän silleen hasardi kyllä, mutta tästä nyt on vielä selvitty. Nyt kyllä astuu niin väärään paikkaan, että Mut joo. Tossa tosiaan kun mulla oli se Wilhelmi-paketti, niin paistelin makkarat tossa. Sain pikkunuotiota aikaiseksi tohon ja sain makkarat syötyä ja semmottee. Tarkoitus olisi niinku tohon suuntaan lähteä sitten. Ei oo pitkä matka, että ensimmäisenä varmaan täytyy käydä siellä, missä on se kaivo, niin täytyy juomavedet käydä täyttää ja sellaista, mutta tosi rauhallista tällä kyllä, että ei täällä niinku veneitäkään ole liikkunut. Ihan joku 3 venettä mennyt ehkä tässä eilisen jälkeen, että eikä tuo mökeilläkään näytä ketään olevan. Mutta on täällä selvästi täällä saaressa porukkaa kyllä käynyt, että useampikin tommonen kivirinkula tossa, että on tulia poltettu ja sitten tuolla takana, teltan takana, niin joku 30 metriä, niin siellä on joku vanha miesten vessakin tuotu tonne, semmonen koppero, että on kyllä sen verran vanhan näköinen röskä, että ei ole kyllä ihan heti ollut käytössä. Mutta semmonenkin sieltä sitten löytyy ja jotkut tosi vanhat roskiksen jämät löytyi semmoset niinku. On tää joskus ollut aktiivikäytössä varmaan tääkin, mutta ei täällä kyllä sille ihan hirveästi mitään leiriytymisen jälkiä ollut, ettei ainakaan mitään roskia eikä tommosia näkynyt, mutta se on tietysti aina hyväkin juttu. Mut joo, tää on aika pieni saari, että mitähän tää olisi. Ei tää varmaan nyt 200 metriäkään ole tää halkasia. Mut joo, palataan. Sitten pakkaustoimenpiteet suoritettu ja sellaista, niin sinne jää saari sitten. Ihan kiva yöpymispaikka. Mulla oli ton teltan alla vähän niinku semmonen DD-hammokin footprintin tapainen, mikäs tää nyt nimi on, Magic Carpetti vai mikä se oli, XL-kokoinen, se on aika lailla täydellisen kokoinen kyllä tuohon Nemo Hornet 2P:n alle. Semmosta. Aamutoimet meni kivasti, en hirveästi jaksanut kuvailla. Yö meni tosiaan, yllätyin kyllä, että nukuin noinkin kauan, eli yli 7 tuntia. Sitten vähän se sade ehkä ärsytti silloin yöllä, kun mä huomasin, että jaa nyt sataa, mutta sitten taas eipä se nyt haitannut. Ei teltta toimi kyllä just niin kuin pitikin, ja joka tietysti on ton hintaluokan teltalle varmaan aika niin kuin pitäisikin toimia, mutta täällä kyllä kiertää tätä vähän katsoa. Mä en käynyt tuolla toisella puolella eilen ollenkaan. Eilen nappasin kyllä yhden puranan ennen kuin menin nukkumaan. No kädet oli niin, joka sattuu ihan hitosti ja tuli siinä vaikea päästä nukkuun, kun sattuu oikeasti käsiin ihan hemmetisti. Vähän pelkäsin, että kädet on tänään ihan käyttökelvottomat, mutta ei tunnu niinku siis yhtään, että olisi melonnut eilen. Että hyvä näin. Jaa, tuolla on joku. Tuolla on Joutsenalla varmaan joku tommonen pesäpaikka tossa karilla. Vähän näyttäisi siltä. Ei mennä kyllä liian lähelle siihen sitten. Tästä on noin kilometrin matka tonne.
missä on toi kaivo ja nuo tulipaikat sun muut, nuo ensimmäiset. Käydään siellä nyt ainakin täyttää vähän vesivarastoja ja jos tässä nyt ihan hulluksi rupee, niin vois käydä uimassa, koska on vähän toi olo semmonen soijainen. Tän saaren ympärillä on aika paljon noita veneen kiinnityspaikkoja, että kyllä tää nyt joskus on ainakin ollut aktiivisessa käytössä, mutta ei tässä nyt kyllä ollut aktiviteettia yhtään. Muutama hassu venen näky tossa. Kappas, siellä näkyy vastarannalla jopa ihminenkin. En oo tässä nähnyt paljon kyllä ihmisiä käyttää. Näyttäisi olevan vapa kädessä, kalahommia. Tuossa olisikin ollut tosi kivaa kallioa tuossa tällä puolella ja tulipaikkoja sielläkin on useampi. Niin siinäkin olisi voinut yöpyä. Se on toi Nemon teltta vaatii käytännössä, lainausmerkeissä vaatii, se on niinku puolisti vapaaksi seisova teltta, niin se vaatii noita telttakiiloja sen 4 kappaletta vähintään, että sen saa ns. Sen kaiken tilan käyttöön. No, eipä tossa kalliolla ja tossa kun sammalta oli, niin eihän ne telttakiilot sinne nyt sillai tarttunut, mutta kävin tuosta rannasta isoja kiviä, niin laitoin ne niitten sen verran sammaleeseen mitä meni ja sitten kivi siihen päälle, niin kyllä se siinä ajoi asiassa, sitten ei ollut mitään ongelmaa. Vähän semmonen kosteahko oli tuo ilma silloin illalla jo, että vähän hirvitti, että miten tuo yö menee, mutta meni kyllä todella hyvin. Se on tuo Carinthia makuupussi, mikä mulla on toi Defense, olikohan se nyt 1 kesäpussi, niin se on mun kokoiselle äijälle vähän liian pieni. No niinku yleisen mukavuuden kannalta, toki lämmön kannaltahan se on just optimi, että mä niinku just mahdun sinne. Että sain itteni jopa vängättyä sinne silleen kokonaan. Yleensä mä oon pitänyt sitä vaan peittona. Tuollahan tuo hiekkaranta näkyykin jo tuolla horisontissa, jo kuivareita siellä näyttää olevan. No joo, siihen se ranta lähestyy Kaislikon reunassa. On täällä vaan maisemat kyllä kohdalla ei voi muuta sanoa. Yllättävän vähän hirvittää täällä merellä meillä. Täällä on kyllä niin tyyntää tällaista, että on kyllä hieno. Joo, tonne oikealle jäi tommonen isompi hiekkaranta sitten, mutta siellä ei oo kaivoa, niin sieltä ei saa vettä. Ja toimintasuunnitelma voisi olla semmonen, että käyn tuossa täyttää vesivarastot ja ehkä lähden meloon sinne suuntaan, missä mä olin viime kesänäkin. Missä on tosiaan niitä grillikatoksia sun muita sitten useampikin, niin jos huomenna on huono keli, niin niissä voi sadetta pitää sitten nautiskella nuotio hommista. Koittaa tänään vähän testailla tuota aurinkopaneelia lisää, laittaa kaikki täyteen mitä mahdollista, jos huomenna ei hirveästi pääse ulkoilemaan sitten. En nyt ressaile. Jos mä nyt taas kauhean pieleen suunnistan, niin tossa pitäisi se ranta olla. Jotain rakennuksen tynkää tuo näkyy, että kun sitä alkaa täällä olla. Ei oo ketään kyllä uimassa. Semmonen pieni toivo olisi, että täällä ei ole kauheasti väkeä. Jos tässäkin ehkä hetkeä sitten viettää. Täällä oli viime kesänä kyllä niin paljon jengiä, että joo, kyllä se jotain jengiä kyllä on enemmänkin sitten. Sehän ei menoa haittaa. Tää nyt on varmaan se pääpaikka tässä muutenkin, kun tuohon pääsee autolla viereen. Kaikki päivärikkeilijät he hilluu tässä. Sen takia en todellakaan ole kyllä tähän.
pitemmäksi aikaa. En muista tämän rannan nimeä, se taisi olla Santjärden, toi oikein puolimainen, mikä jäi tuohon. Tää oli joku. Joku täällä. Päivää. Päivää. Hienoa ilmaa. On, kyllä. Ootteko pitempäänkin? Huomiseen asti. Alright. Mulla rupesi niin väsyttää toi eilinen melominen, että mä jäin tonne yhteen saareen. Mä en jaksanut enää lähteä tänne sitten. Oli ihan hyvä valinta, sai olla kyllä ihan omissa oloissaan siellä. Joo. Tää on ihan mukava paikka. On. Mä olin viime kesänäkin, mutta jäi vähän lyhyeksi se reissu. Mä olin yhden yön vaan ja ei oikein ehtinyt nautiskeleen. Ajattelin nyt yrittää olla muutaman yön sitten heti, niin Joo. vähän huomiselle huonoa keliä kyllä luvannut, mutta se nyt on vaihellut tuo keli tässä koko ajan säännösteessä, että ei oikein osaa luottaa sitä. Joo. No niin, tulipahan vietettyä kunnon pitkä tauko tossa ja kävin vähän uimassa ja tein vähän ruokaa ja tapasin mukavia ihmisiä tossa. Sain jopa yhden oluen Tomi-nimiseltä henkilöltä. Kiitos vielä siitä. Nyt olisi matkaa tonne Halsön saarelle olisi joku 3 kilometriä, tai Stora Halsön. Niin mietin, että pitäisikö siellä käydä sitten vielä pyörähtämässä tässä, kun on tilaisuus. Se olisi vähän niinku matkan varrella, mutta jotain sinne päin ainakin. Pikkasen se rupesi tuuleen, että ei tää nyt ainakaan helpota tilannetta. Ja aina vastatuuli, joka ikinen kerta. Ei anneta sen häiritä. Jos on koko ilta aikaa sitten levähtää. Jos vaikka Stora Halsöiltä tonne leiripaikalle on sitten myötätuuli. Ei tarvitse sitten tapella niin paljon. Aika näyttää. En oikein tiedä, uskallanko mennä suoraan tästä selän poikki. Se tietysti olisi lyhin reitti. Ei se turvallisia kyllä. Kuvataan nyt omaakin lärviä välillä. Ei ole pelkkää merimaisemaa koko ajan. Kyllä niin vinossa koko kamerakin. On vähän haasteellista pitää kameraa suorassa täällä Backraftissa, kun tää nyt heiluu, kun sanonko mikä, mutta ehkä tästä nyt kuitenkin jotain materiaalia saadaan toivottavasti, minkä kehtaa julkaista. Tai en mä tiedä, onko semmoista materiaalia muuta ikinä tullutkaan, mutta se ei nyt haittaa. Siitä en tiedä yhtään, että kuuluuko nämä spiikit mihinkään, kun ei ole mikkiä nyt käytössä, niin mulla on tuo GoPro Media Modi vaan tossa kiinni. Saattaa tuo tuuli pilata kaiken taas. No, pistetään musiikkia sitten, jos ei puheet kuulu. Kyllä lämmittää kivasti tuo aurinko. Purottelee oikein. Mä tossa koitin aurinkopaneelia pitää aika paljon tossa rannalla lataamassa powerbankia, kun huomenna pitäisi olla niin huono keli, että se voi olla, että menee vähän sateen pidättelyksi ainakin osapäivästä. Vähän sitten jotain puuhastelua siinä puiden polttamisen ohella, niin selailisi vaikka vähän luuria sitten. Ihan niin kuin sitä ei kotona saisi tarpeeksi tehdä, mutta onpahan nämä maisemat ainakin vähän eri, missä selailla sitten
puhelin. Jotain lohdutusta kai sekin. Joo, rupee noi olkapäät kyllä taas juiliin aika mukavasti. Kyllä oli tosiaan tuo nukkumaan meneminen eilen, niin kolotti niin pirusti noita käsiä, ettei meinannut millään saada unta. Niin ihmeen hyvän tuntuiset ne oli kyllä aamulla sitten, että ne yöunet taisi tehdä jotain hyvää kuitenkin sitten. No, kiva se on nähdä näitä paikkoja vähän eri perspektiivistä, kun viimeksi oli tuolla saarella itse pyörimässä ja nyt täältä meren puolelta sitten kattelee uudestaan. Tuossa kyllä jotain rakennellaan tuossa viereisellä saarella. Kauhea pörinä kuuluu tänne. Joku isompi rakennusprojekti. Joku huvila- ja huussijakso varmaan menossa siellä. Ei oo ihan 2 markan mökkiä tossa saaressa. Mutta se on kyllä kiva, että tuo aurinko nyt ei porota ihan suoraan. Täällä olisi aika tuska saa olla sitten. Ja aurinkorasvaahan en tietenkään ottanut taaskaan mukaan, niin saa nähdä kuinka rapu sitä on muutaman päivän päästä. Pitäisi kyllä keksiä joku systeemi, että saisi täytettyä tuota backraftia tässä melomisen aikana, kun se aina vähän lössähtää tossa, niin pitäisi joku letkupatentti keksiä tohon. On kyllä tainnut semmosen jossain nähdäkin, että se varmaan kauhean ihmeellinen jos tehdään. Siitä seuraavaa kehitysprojektia sitten. Garmin näyttää, että olisi tultu semmonen 1,2 kilometriä 20 minuutissa. Ja semmoista 3 kilsan tuntivauhtia tää on täällä merellä näköjä, kun vähän tuulee, niin ei jaksa survoa kyllä enempää. Kyllä se aika hidasta on tää homma. Suurin piirtein se tunti tähän nyt pitäisi tulevinaan mennä sinne Stora Halsölle, että karkeasti se 3 kilometriä mä mun mielestä laskin tossa kartalta sitten. Toki jos joku nyppylä löytyy mikä on kiva, niin voihan siihen pysähtyä vähän lepuuttelee jäseniä sitten. Se voisi kyllä olla toi pikkusaari tuossa välissä semmonen, että kannattaisi käydä kattoo, koska siellä ei ole mökkejä ja siitä on tosi kivan näköistä kallioa tossa. Voisi käydä kurkkaamassa. Siinäkin varsin kivan näköistä mökkialuetta siinä. Kelpaisi. Itse asiassa toi äänenpitäjä, toi pörinä, niin mä taisin nähdä ton vehkeen aamulla. Se on joku lautta, missä on tommonen sydämi. En tiedä, leikkaako ne jotain kaisloja vai mitä ne tekee siinä. Mutta en osaa sanoa. Joku projekti se on. Siellä näkyy nyt tuota seuraavaa saata sitten jo. Itse asiassa täältä, toi taitaa muuten olla sitä kloppakkaa vielä. Mä en olekaan ihan vielä siitä höpötin taas omiani, mutta toi on ihan selvästi sitä kloppakkaa vielä se Tienvisaari, joka on takana. Tarkkana Timo, tarkkana. Siinä olisi nyt Lillahalsö sitten. Kävin tossa Kloppakan saaren kärjessä vähän lepuuttamassa jäseniä äsken. Nappasin pari kuvat ja nyt jäädäänkö tähän Lillahalsöllekin hetkeksi aikaa
kattelee. Tuossa Stora Halssilla näyttäisi olevan vähän isompaa purjepaattia tuolla paikalla. Väkeä saattaa olla aika mukavasti, mutta mä en nyt oikein tiedä mitä mä siellä edes teen, mutta kunhan haluaa periaatteessa vaan käydä siellä. Kun nyt tässä ollaan ja tosiaan hyvällä tuurilla kun takaisin lähtee tuolta tonne uudelle leiripaikalle sitten, niin ois myötätuuli kerrankin, niin se olisi kiva, kivempi matka sitten se. Tuossa näkyy toi saari tuossa vasemmalla, niin siinä on kyllä lintuja pirusti. Se on lintuja valtaa, kyllä se. Tää on kivan näköinen tää Lillahalssön tässä. Tältä puolelta mä en oo sitä koskaan nähnytkään. Tuolta Kloppakan rannalta kattelin silloin viime kesänä. Kyllä mä taidan kuule suoraan meloa tonne Stora Halssöille, enkä jää nyt sekoilemaan tähän pikkusaareen ollenkaan. Vois tuolla sitten rauhassa vaikka keittää kahvit ja syödä vähän eväksiä ja semmoista. Siellä on melkoinen lokkiarmeija tossa. Katso ettei saada paskaa niskaan kohta. Menee liian lähelle. No niin, siellä Stora Halssön venepaikat näkyy. Näyttää kyllä todella tuolta paikalta. Näyttäisi joltain Suppilalta 12, mikä on tuolla oikealla. Katsotaan mitä täältä löytyy. Kovia kiviä lyöty tuohon, että tosta ei alkaa päästä suoraan. Varmaan vähän kiertää. Päivä. No niin, Stora Halssössä ollaan ja löysin tämmösen kivan paikan laittaa ruokaa täältä. Ja maisemat on erinomaiset. Toisaalta missäpä täällä ei olisi. Tällä puolella saarta ei oikein ole ketään. Vanhempi herrasmies tuohon rantaan tuli samaan aikaan puuveneellä tossa, mutta hän jäi tonne sitten. Ja tällä kertaa luvassa sitten Real Turmatin Pullet Porkki ateriaa. Ai että on herkkujen herkku. Tossa vähän taas lokaloin noita vermeitä. Tai lähinnä puhelinta ajattelin sen, että tässä eniten varmaan poveria syö GoPro-akkujen lisäksi. Mutta joo, nyt syödään. No niin, nyt ois Pullet Porkki herkkuateria syöty. Lonkeronkin avasin tossa, ajattelin vähän nautiskella tässä
semmoista. Käydään tässä nyt vähän kävelee. Pikkasen kävelis tossa. ST-kortilla 5 minuuttia tallennusaikaa, niin ei tästä nyt kauhean pitkä pätkä tuu, mutta tein sen virheen, että unohdin noin lisäkortit kotiin. Ihan perinteinen. On kyllä toi vanhempi GoPro, missä on kans aika iso kortti, jota mä en ole nyt tällä reissulla kauheasti käyttänyt. Voisi tietysti vaihtaa sen kortin tähän tai sitten kuvailla sillä sitten. Tyyli on varmasti vapaa. Joo, tässä ei ihan hirveän kauan viitti kyllä täällä enää olla, vaikka täällä tosi kiva onkin. Niin täytyy varmaan tonne leiripaikkaa lähtee kaiveleen kohta. Kello rupeaa olla jo jotain 6 tai ylikin. Niin. Tässä on kumminkin muutama kilometri vielä melomista, että pääsee leiriin sitten. Muuten olisin kyllä varmaan tätä kiertänyt enemmänkin, mutta vähän tää aikarajoite tässä. Pääsee tänne tietysti uudestaan, jos kelit sallii tässä, mutta on tää kyllä hienoa mesta. On. Levää siellä jonkun verran on, että vähän tuossa uudessakin tökki, kun oli aikamoisia levälauttoja, mutta eipä ne siellä sitten niin haitannut. Joo, mutta täytyy varmaan ruveta kohta pakkailemaan kamoja ja lähtee tästä, että pääsee verillekin. Mutta otetaan yhdet siinä. No niin, huomenta vaan. Nyt olisi niinku keskiviikko 17. päivä ja kello olisi niinku 10 ja tässä olisi nyt aamupalat ja kahvit syöty ja juotu ja vähän tavaroita katteltu taas. Ja teltta on toiminut kyllä erittäin hyvin. Sain taas 7 tunnin yöunet. Eilen tuli melottua aika paljon, niin kädet oli taas aika hapoilla, mutta nekin rupeaa siihen tottuun. Ja tänään olisi nyt tavoitteena saada sitten toi backrafti viimeisen päälle kuivaksi ja pistettyä pakettiin. Ja huomenna todennäköisesti sitten lähtö. Pitäisi olla ihan hyvää keliä. Toi kelikin on muuttunut taas tuossa sääennuste muuttunut koko ajan. Tänään piti tulla ukkosta ja kaikkea, mutta ei se nyt sitten vissiin ukkostakaan. Niin pannaan sitä makuupussia pois sitten. Ei lähde tuulen mukana sitten jonnekin, mutta semmoista. Ajattelin kiivetä tuonne kallion päälle. Kallion päälle kattelee vähän maisemia Maisemia katteleen tuonne kallion päälle. Yksi negatiivinen tästä teltassa on se, että nämä on niin ohuita materiaaleja, niin aina jää tuo vetoketju jonnekin kiinni. Mut joo, lähdetään käymään tuolla kallion päällä. Niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Totta kai sitä piti pikku tulekin polttaa ja tommoset jäännöserät tossa nyt palaa, mutta antaapa heidän nyt olla siinä sitten. Käydään tossa kalliolla. Niin.
Tääkin olisi ollut kyllä aika mielenkiintoinen paikka yöpyä täällä päällä. On täältä vaan komeat maisemat pilviselläkin säällä, ei voi mitään. No näköjään tuohon viereiseen saareenkin joku veneellä tullut sitten. No missäpä saaressa täällä ei veneellä joku olisi. Joo, meikäläinen osti tossa, olisiko kuukausi takaperi, tämmöset Merrellin Trail Club paljasjalkakengät ja voin kyllä suositella. Sen verran pohjaa kuitenkin, että ei ihan jokainen kivi tunnu ja tosi kevyet ja pito on aika hyvä ja rullaa silleen kivemmin, että mulla on noin, mitkäs ne oli? Five Fingersit, Vibremin Five Fingersit, niin ne on ihan jees, mutta niissä ei ole kyllä minkäännäköistä vaimennusta, että kehärakennelma täällä on nyt sit menossa. Mielenkiintoista. Siinäkin on rakennuskamppeja jäänyt sinne ja joku on viskellyt ne tonne pitkin. Ei kun tää onkin joku, täällä on kuin portaat. Porrashässäkkä tossa kesken. Joo. Jaa, tuolla on lisääkin. Täällähän tehdään vaikka mitä sitten. Mistähän sitä vanha mies pääsisi alas täältä sitten? Niin kauan menee hyvin, kun ei liukasta. Tuo on kyllä mukava viileä keli. Tuuli käy niin mukavasti, että ei tullut kyllä missään vaiheessa teltassa ainakaan kylmää. Että kyllä toi kesäpussikin oli vähän liian lämmin ehkä, mutta pikkuhiljaa alan tulemaan sinuiksi tämän teltassa nukkumisen ja makupussi hässäkän kanssa. Saa jopa vähän nukuttua sitten. Mukavasti piristää kyllä. Yllätys. Joo, tossa aamupalaa tehdessäni, tai aamupalan jälkeen kävi pesevä astioita, niin siinä joutsen hääti noita hanhia pois tosta rannasta. En tiedä mikähän siinä oli menossa. Jotain häkkäränpyörää. No ei ole tänään kyllä ruuhkaa täällä. Tossa yksi nainen meni ohi ja eilen illalla tosiaan yksi kanssaretkeilijä tuli tohon tulisteleen sitten ja höpöteltiin siinä vaikka mitä retkeilyasiaa. Hän jääkin yöksi sitten omalle retkipakulaan tonne parkkialueelle. Ei ole vielä häntä näkynyt, että onko pitkä uninen sitten vai jotain, mutta
tykkäs kauheasti tulistella, niin mikä siinä höpötellessä, kun oli vähän seuraakin sitten. Mä en oikeastaan täällä päin ole ihan hirveästi edes kierrellyt, että en tiedä, pitäisikö tästä nyt kokeilla sitten vähän käydä tuollakin päin. Joo, tosiaan tänään piti ukkostakin olla, mutta ne on ainakin sääennusteesta ne ukkoset hävinnyt, että se ei ainakaan harmita yhtään. Sadetta on tänään luvattu kyllä. Sekin on siirtynyt eteenpäin koko ajan, että alun perin piti 111 ja nyt se oli varmaan joskus 1 vasta. Että no, meikäläisellä juomavettä riittää tossa, että ei ole mitään huolta. Tuossa katoksessa nyt viettää aikaa vaikka monta tuntia, ei siinä ole mitään. Ei mitään ongelmaa siinä kyllä. Ruokaakin riittää, että mä nyt suurin piirtein 4 päivällä varasin noita aterioita, niin no hätä sen suhteen. Ja siinäpä onkin mielenkiintoinen kökkäri. Joo, en tiedä minkä takia mä en viimeksi käynyt täällä sitten ollenkaan, että sama se on täälläkin nyt sitten pyörii. Mä kävin tuolla toisella suunnalla, tuo Kloppakas ja tuo kiertelin, mutta toki mulla nyt oli siinä vaan vähän niinku 2 päivää aikaa siinä, että en oikein jaksanut sitä hirveästi riekkua, mutta täällä olisi varmaan hyvää leiripaikkaa kuin täälläkin. Käydään vähän ihmettelemään. Kyllä telttoja ei ole näkynyt täällä. Että tossakin voisi olla kyllä ihan ok telttapaikka. Joo, toi Nemon teltta on kyllä niinku tuolla saaressa, missä oli ensimmäisen yön, niin oli kyllä niin järkyttävän kosteen ilma, että vähän hirvitti se kosteus, että miten toi teltta imasee sen kaiken sitten, mutta ei se nyt ollut paha. Ja sitten nytten niin tuntuu, että ei sinne jää niinku mitään kosteutta, se hengittää niin hyvin, että siinä on niin paljon sitä meshia ja sitten se on niin laitettu niin tilavaksi, että se hengittää kyllä joka puolelta. Että ihan toimiva ratkaisu. Ja niin kuin täällä on nämä merkityt reititkin oikein, niin nämä on kyllä justiin laitettu, kun mä en muista, että olisi viime vuonna ollut ihan näin priimoja merkkejä, että joku on käynyt kyllä laittaa ihan vastikään noita. Joo, jäi eiliseltä vähän noin nauhoittelut tohon melontahommaan, että eikä siinä käynyt tietysti ihan hirveästi kattelemista, jos mä nyt tuolla tuntikaupalla ylitään jotain merenlahtea tossa, niin ei sitä varmaan kukaan jaksa katsella, mutta se on vähän toi fiilistely ja suorittaminen, niin vähän vie aina motivaatio noilta kuvauksilta, että pitäisi aina vaan malttaa sitten kuvata, mutta täytyy tästä keskittyä vähän tuohon nautiskeluunkin. Joo, täytyy kyllä tuleville reissulle sitten varata vähän reilummin noita muistikortteja. Reilummin muistikortteja, ettei ainakaan lopu sitten tälleen kesken kuin nyt. Että otin tuosta GoPro 8 ton muistikortin tähän 11. Niin jos tää nyt vähän paremmin niin tasapainottaisi ton kuvan, että tiedä sitten. Nämä on kyllä meikäläisen lempparipaikkoja nämä kalliot, että ei pääse mihinkään. Melkoinen tuuli täällä käy.
Komeeta on kyllä. En tiedä kuinka pitkälle tästä pääsee tulla järkevästi. Joo, siihen on joku semmosen kasannut sitten siihen. Joo, tein myös ennen lähtöä kirppislöydön ja ostin ne Skinners semmoset sukkakengät. Ne oli ne ykkösversiot. Maksoin se hurjat 12 € niistä, niin ne on kyllä ollut melontahommassa ihan tosi hyvät, että siinä on jonkun verran kumminkin pohjaa, että ei kivet nyt ihan hirveästi uppoudu tonne jalkaterään, mutta ja mä oon täällä jo. Oho. Ei tänne tän pitempi matka sit ollut. Mä jotenkin hahmotin, että taisi vähän vaikeammassa. No, täällä vähän ihmettelen, kyllä täällä ei ole telttoja, mutta käydään ihmettelemään. Pitäisikö siirtää leirisakeli tänne, kun se vähän erilainen. Se vähän erilainen paikka tää kyllä. On täällä joku sentään. On täällä joku sentään. Tässä mä sillä viime kesän videolla ajelin pyörällä ympäri tätä. Joo, oli tossa pari retkeilijää ja koira. Ja koira ei tykännyt yhtään meikäläisen olemassaolosta. Rupes möykyttää tossa sen verran, että siirrytäänpä muualle. Moro! Jaha. Joo, siellä rupeekin olemaan yksityistä mökkiä sitten tuolla. On täälläkin jotain porukkaa. Olihan täällä sentään joku. Hyvä. Ja sieltä tuleekin aitaa vastaan. Aita vastaan jo. No, tulipahan tääkin nyt sit käytyy kerran edes.
Oho, sielläkin on teltta. Teltta siellä. No niin, se on ihme, että muualla ei ole puita, kun ne on kaikki täällä. Täällä on kyllä vimpan päälle noin fasiliteetit, on ilmavessat ja kaikki ja ihan uudet kaikki. Kyllä selvästi panostettu vähän enemmän tänne ylemmille tulipaikoille sitten, kun veikkaan, että nämä ei ole kyllä montaa vuotta vanhoja nämä mestat tässä, mutta ei se ole ihme, että ne kaikki telttailee täällä, kun täällä on nämä uudemmat paikat. Mulle kelpaa vanhempi. Ainoa huono näissä on se, että kun ei pääse sateensuojaan yhtään. Sateensuojaa ei pääse yhtään tossa, niin ei paljon tulistella, kun tulee vettä. Siitä noin katokset on hyviä. Saa siellä olla kyllä ihan rauhassa, jos vettä tulee. Toki tuo nyt on vähemmän paloherkkä sitten, kun se on tässä ulkona, mutta no, whatever. Joo, mennään takaisin leiriin päin. Tästä nyt pitkä matka tähän ollutkaan. Oikeinkin mukavat. Joo, en mä kyllä ihan uskonut, että nämä kengät näin hyvät olisi tällaisessa metsämaastossakin, mutta nämä on ihan hemmetin hyvät kapistukset. Ei ollut huono ostos siis. Kestävyydestä en osaa sanoa vielä mitään, mutta kai se merelle ihan hyviä kenkiä tekee, niin nyt se jonkun aikaa kestää. No sukkakengät on vähän semmoset, niistä en tiedä kyllä. Niissä on siis se pohja sellaista vähän niinku kumisilppua ja se on sulatettu siihen pohjaan niinku siihen sukkaan kiinni. Ei se nyt ihan hirveetä damakea ole tossa saanut parin päivän aikana, kun mä oon sillä talsinut tuolla vaikka missään ympäristössä. Ihan hyvin pelannut. Ja ne niissä on se hyvä verrattuna noihin sukelluskenkiin, mitä mä oon käyttänyt, niin niihin ei jää vesi sisään. Et noihin Mareksen sukellustöppösiin niin jää vesi sisään, niin se lotisee sieltä kun kävelee tuo, niin se on vähän tyhmän kuulosta. Tietysti se vesi pitää aika hyvin lämpöisenä sen jalan, että se ei niinku, jos nyt vähänkin on kylmempi, mutta näillä keleillä ei ole kyllä minkäännäköistä merkitystä. Ja on kyllä ollut muuten toi Backraftin-hommakin nyt ensimmäistä kertaa ikinä käytin sitä ilman sitä aukkopeitettä. Ja joo, onhan se 100 kertaa mukavampi käyttää, kun sitä aukkopeitettä ei oo, kun sä mahut liikkuu siellä paremmin. Ja eikä se muutama vesitippa siellä nyt haittaa yhtään mitään. Se nyt on eri joku koskimelonta, niin varmasti ei ilman aukkopeitettä tarvitse paljon lähteä, mutta toimii. Ja nyt oli oikeastaan ensimmäinen reissu, kun en käyttänyt Backraftin sisäistä säilytysjärjestelmääkään ollenkaan, sitä ISS. Että oli vaan toi Savotan rinkka sivutaskuilla tossa. Hyvinhän sekin on pelannut. On se vähän rotjakin aina ottaa sitä irti, kun haluat jotain kahvia keitellä. Ja purkaamista, pakkaamista, mutta no siitähän nyt ei voi oikein tämmöisellä ressulla välttyä. Että ehkä se on vähän sitten välineestä kiinni, että mitä laukkuja haluaa ottaa, mutta pakko tommosella rinkalla oikeastaan lähteä, jos julkisella meinaa liikkuu, et ei siinä nyt ihan hirveän montaa vaihtoehtoa kyllä ostaa. Joo, tuolta äsken tultiin kalliolta, niin mennään nyt täältä kautta vaikka takaisin. Täällä on aika paljon linnustoa ollut yleensä täällä.
Katsotaan mikä sieltä hyökkää ensimmäisenä. Kyykäärmeitäkään ei ole näkynyt nyt yhtään. Että viime vuonna nyt näin sen 1-2 täällä, mutta joo. Mikähän saakeli seiväs sekin on. Joku on tehnyt tollasen kepakon. Joo. Sehän tämmöisissä sukkakengissä ja paljasjalkakengissä yleensäkin vähän hirvittää aina, että jos on jotain lasia tai jotain jossain, niin se onkin hienoa tämmöisessä ympäristössä astuu johonkin rikottuun pulloon, mikä on tuolla meressä, niin ei kauhean häävitilanne sitten ole kyllä, mutta positiivisena noottina se, että mä en ole täällä oikeastaan nähnyt mitään rikottuja laseja, että ne on nyt tämmönen vähän ekstriimurheiluksi, mutta ei se haittaa. Oh. Melkoinen tuuli kyllä. Toivottavasti tuo tuulisuoja nyt tekee tossa jotain, että silläkin on vähän paha tapa pudota, mutta jos se nyt putoo, niin sit jää kyllä tälle reissulle, koska sitä ei kyllä löydä kukaan, jos se tohon putoo. Yleensä jollain kuminauhavirityksellä on ollut se tossa kiinni, mutta nyt jäi kuminauhat kotiin. Toisaalta mä tätä mikkiä ikinä kyllä käytä ilman tuota tuulisuojaa, että melkein siihen voisi jonkun pikku liimatäpäkin laittaa, mutta en ole jaksanut vaivautua nyt vielä moiseen. Tässä ainakin liikuntaa paljon. Joo, tuolla kaukaisuudessa näkyy toi saunasaari, missä eilen kävin, toi Stora Halsö, ja tuntui kyllä erittäin pitkältä toi melontamatka tosta ton Lahden yli, että ei tee mieli tehdä toista kertaa kyllä ihan heti, mutta tai no, siis ei se nyt turvallisuussyistäkään kauhean järkevää ole, mutta aika vakuuttunut mä oon kyllä tuohon MRS:n laatuun, että ei siinä ole kyllä mitään feilannut tossa Backcraftissa vielä, että ihan on toiminut. Tietysti koettanut käsitellä sitä hyvin järkevästi ja hellästi ja putsannut ja näin, mutta nyt on kyllä eka kerta tosiaan merellä, että tässä varmaan jo jotenkin onnistuu sitten pestä toi sitten, mutta jahas, siellä Lupiniemen pojat paukuttelee taas, siellä on joka päivä useampaakin otteeseen, niin jotain ne siellä harjoittelee ja ammuskelee, mutta en tiedä Upiniemen toiminnasta niin kauheasti. Sen verran kattelin kiikareilla tuossa eilen tuolla Stora Halsössä, kun näkyi sinne Upiniemen suuntaan vähän paremmin. Niin kyllä siellä tosiaan sitä kalustoa kaiken näköistä oli, että sielläkin olisi ihan hauska käydä kurkkimassa, mutta ei taida olla mitään asiaa sinne kyllä.
Joo, taidettaankin olla sitten jo leirissä. Olisiko suurin piirtein tavarakki talles vielä? Etenkö mä ton auki ton liepeen tosta nyt vai? Kuinkas mä nyt sillai tein? Voi sinnuu sämpylämiestä. Pannaanpas kiinni. Joo, tosiaan hommasin tällaisen. Tää on niinku... Oliks tää nyt Beretan tripod-tasku? Ja tää on ihan tosi näppärä, just mahtuu melat tänne. Ja sit kun otti melat pois, niin sinne mahtuu vähän juotavaa ja kaikkea tommoista kivaa. Niin ei huono 25 € sijoitus. Pannaanpas sen kiinni. Niin. Noin. Tämä on vähän mysteeri, kun tuossa on tommoista jotain nestettä tuossa backraftin päällä, mikä ei niinku kuiva ollenkaan. Tiedä mitähän se sitten on. Toista mä sekoilen vai se on vettä, mutta kyllä tuulessa pitäisi kuivaa aika äkäisen. No. Tuo varmaan noita suurempia hiekkoja tossa pyyhkästä pois vaikka jollain rätillä tossa. Ei sitten tarvi pakata semmoista hiekkasta backraftia tonne. Tuossa vähän koettanut noita hanskoja kanssa kuivatella, että saisi nekin pakattua pois. Jumalauta, tätä merilevää on kyllä joka paikassa. Ei se ollutkaan merilevää. No, kengätkin oli eilen niin kuorotettu sillä, että... No niin, kuvaillaan taas vähän video välillä. Tässä on nyt mennyt tää päivä vähän tällaiseen lintujen kiikarointiin ja sateen pidättelyyn. Tuli aika rankastikin vettä tossa. Ja tässä nyt on tulia sitten poltellut ja kattonut YouTubeen sitten aikani kuluksi. Tuossa kävi pari kanssaretkeliä ja kävi makkarat tässä paistaa äsken ja semmoista, mutta nyt on semmonen tilanne, että kun vesi on loppu ja täytyy lähteä tuolta kaivolta sitä hakemaan, niin että saa sitten vielä iltaruuan ja kahvit ja muut systeemit aamulla, niin mitähän tästä nyt olisi, kun 1,5 kilometriä ehkä matkaa tonne kaivolle, niin käydään siellä. Siellä heittää pieni lenkki, niin josta nyt tosi hyvät polut menee sinne suoraan, niin ei tarvi kauheasti mietiskellä, että tosta Kloppakantien alusta pitäisi aika äkkiä lähteä se polku sitten. No niin. Taas ollaan tässä Kloppakka-kyltillä, missä viime vuonnakin, mutta joo, nyt lähdetään tonne Brandsjögatanille. Brandösgatan siis osaan lausua. Toi on siis semmonen näköalapaikka siinä kalliolla, missä pysähdyin viimeksi juomaan ne ekat kahvit silloin. Vähän liukasta kalliopätkää tässä. Koittaa olla mukkaamatta tässä nyt Turphalleen. Kyllä mukavan tyynikin tuli heti sateen jälkeen. Sais pysyä kyllä koko yön tommosena tyynenä. Sais vähän nukuttuakin ehkä sitten. Se on vähän tommosella tuulella, niin se teltta pitää niin kauheata elämää jo, ettei oikein muutenkin niin herkkä uninen aina pihalla. Taas oli paarma kimpussa perin. Täällä ei niinku hyttysä kiusaa, täällä kiusaa noin paarmat vaan. Kyllä melkein viheliäisimpiä ytököitä perkele noin paarmat. En tykkää.
No joo, aika lailla tarkkaa kilometrin päässä tuolta lähtöpaikasta, niin ollaan sitten tässä. Longmossa Pärjät on sitten kilometrin päässä, eli sinne mukaan sitten se kilometrin päässä sitten täytyy olla. Ei siinä vaan mitään. Pakko olla. 1,1 kilometriä Sandfjärden. Joo, ei paha. Siihen tähän kävelypätkään sattui kyllä tosi hyvä ilma. Jos se nyt sitten just rupee sataa, niin tää on kyllä mukava viileähkö ilmatalsia tässä. Tyhjää on. En ajatellut, että tätä näin tyhjää on. Tuolla missä mulla on leiri, niin siellä on kumminkin porukkaa pyörinyt koko ajan. No. Eipähän kolise päät yhteen. Ai että tää on kyllä hyvä kampe tää Camelbackin sydämi, jonka sain Antonilta. Kiitos vaan Antonille lahjoituksesta. Siellä olisi pari joutsentakin kannassa. Ehkä tuolla on yksi mies hetken pääri. Oho, sehän nyt kuseksi joka paikka. Elä kuseksi. No joo. Meni sinne suuhun ehkä 3 tippaa ja loput sitten muuten naamalle, mutta no. Taasko olisi ollut fiksu, niin olisi ottanut uimakamppeet mukaan, vittu, kun taas täällä olisi ollut kyllä ihan ok nyt. Voi sinnu. No. Jaa, siellä on poikaset noillakin. Poikaset noillakin sitten. Hui saatana kun säikäi. Siellä joku kauris tai vastaava kaveri vähän tuijottelee. Hui vittu, hyppäs tosta varmaan 10 metrin päästä tonne. Jännitysmomentti. No, heräs ainakin. Säikähti. Ei saa. Mä aika ryminällä täällä kävelen, että luulisin nyt huomaavan tommosen eläimen, että täällä joku ihminen tulee. Ei näköjään sitten. Stealth-timppa täällä. 100 kiloa suomalaista häiveteknologiaa kävelee. No niin, huomenta vaan. Nyt olisi torstai 18. päivä ja tässä justiin kamojen pakkailu käynnissä. Backrafti rupeaa olla aika rullausta vaille valmis ja rinkkaa pakkailee. Telttaa koetaan saada tosta tyhjäksi, niin sais sitä vähän kuivateltua niin kun pistää pakettiin. Tää nyt ollaan aika hyvällä mallilla, että mulla lähtee vasta 4 aikaan pussi, mutta tästä on noin 10 kilometrin kävelymatka tonne Pikkalan ABClle Abouttia rallaan, niin pistin Garminiin äsken reitin tossa ja saa nähdä miten rankka reissu se on, mutta siinä on nyt siinä 7 kilometrin kohdalla se hiekkakuoppo-uimala, että ehkä käyn siellä uimassa sit välillä ja vaihdan paidan ja tällaista, mutta joo.
Täytyy jotain pätkää tuossa matkalla vielä varmaan tehdä, mutta pistin tuohon vielä GoPro-akut kalliolla lataukseen, kun pikkasen aurinko pilkisti tosta, niin sais ne vielä siitä vähän täydemmäksi. Mut joo, katsellaan myöhemmin. No niin. Nyt rupee sulle kamat kasassa ja alkaisi tommonen kevyt kympin patikka sitten tästä. Ja no onneksi tuo reppu nyt on vähän ainakin keventynyt, kun on ruokia syöty ja tämmösiä. Ja vettäkään ei ota kuin sen 1,5 litraa mukaan, mutta joo. Vielä ettei ole jäänyt mitään tavaroita tänne. Semmosta. Morjesta. Jaha. Niin. Tästä se sitten lähtee. Kello on aika vähän, se on 9:30 vasta, että pitäisi olla todella hyvin aikaa patikoida. Kelin puolesta tällä hetkellä aivan täydellinen, koska on tämmönen viileä tuulinen. Vähän pilvistä tossa on, että toivottavasti nyt ei vettä tipauta, mutta no sillähän mitään mahdollista tulee. Katsotaan sitten. Tässä toivottavasti aika hyviä polkuja on sitten kävellä, että ja aika piahan tuossa suuri osa matkasta menee sitten ihan tietä pitkin, kun päädytään tonne golfkentän alueelle ja tonne, niin siellä nyt on helppo mennä, mutta toisaalta toi ensimmäinen 5 kilometriä on vähän semmoista raskaampaa, mutta ei se. Tässä on niin paljon aikaa, että ei paljon puristele kyllä. Ja ajattelin, että mahdollisimman aikaisin sinne ABClle kahville sitten ja lataalle puhelinta ja tämmöstä. Penailee siellä sitten bussia ja silleen. Oli kyllä tosi mahtava reissu. Tosiaan meikäläisen ensimmäinen useamman yön reissu. Suosittelen kyllä, jos ette ole kokeillut useamman yön reissuja, niin kaikki kokeneemmat retkeilijät tietysti on kokeillut, mutta kivaa hommaa, kun on kivat puitteet ja maastot, niin mikäs siinä. Aina ei tarvi olla niitä El-kärpän kurjuuden maksimointisettejä, mutta kyllähän niilläkin funktio on. El-kärpälle vaan terveisiä, hienoja videoita. Mutta joo, mennään tästä samaa tietä kuin eilen sinne vedenhakupaikalle ja siitä eteenpäin sitten tonne Sandvikenin uimarannalle ja siitä pitäisi lähteä polku sitten metsän läpi tonne golfkenttää kohti sitten. Huomaa kyllä, että on kädet vähän muusia vieläkin, vaikka eilen ei tullut tehtyä kauheasti mitään tosta melomisesta, niin ei oikein meinaa jaksaa tätä kameraakaan pitää kunnolla tossa, mutta ehkä on vaan niin naru kädet sitten, ettei ei kestä. Myrkytin jalata ainakin huolella tuolla hyönteiskarkotteella, että katsotaan pitäisikö ne paarmat tähän loitolle. Sen verran kostea lämmin keli kuitenkin, ettei kehannut pistää mitään pitkiä housuja, vaikka mieli teki, mutta tulee niin pirun lämmin niissä. Ei kiinnostele oikein. Joo, tosiaan tosta Uutukaisesta teltasta jäi semmonen telttakepin korjauspala tonne saareen. Pikkusen harmittaa, kun se oli sillä lailla vaan pujotettu siihen telttaputken ympärille silleen. Ja enpä sitten tuolla saaressa, kun telttaa purin aamulla, niin tajunnut, että se sieltä oli pudonnut. No, siellä se on sitten ensi kerrallakin varmaan vielä, mutta ehkä semmoisen putken pätkän jostain saa.
MSR ainakin myy sellaisia korjausputkia. Voisin veikata, että käy samat kikkareet sitten tuohon, mutta teltasta kyllä täytyy sanoa, että yllättänyt todella positiivisesti, jopa todella mukava nukkuu. Mistään ei tullut vettä sisään, vaikka se toi aika rankastikin. Ja ainoa huono siinä nyt on se, että kun se ulkokangas on niin ohkasta materiaalia, että se on vähän semmoista kumimaista ohkasta, niin se aika helposti jää sinne vetskarin väliin, että sitä täytyy vähän pidellä sillä lailla, että se ei mene sinne vetskarin väliin, koska tarpeeksi monta kertaa kun se sinne jättää, niin reikähän siihen tulee. Ne on vähän tommosia ultrakevyiden materiaaleja ongelmia. Mulla on se Miltekin Recom-teltta, minkä mä kirpparilta löysin 15 €, mikä on lainausmerkeissä vastaava kuin toi Nemo Hornetti, niin no joo, painoa sillä on 3 kiloa, vs toi Nemo 1 kilo. Siinä on enemmän telttakeppejä ja tälleen, mutta ne kankaat on tietysti aika järeimmät, että niitä saa kurmottaa kyllä vähän enemmän. Ja se ulkokangaskin on kiinni kunnon semmosilla muoviklipsuilla, että ne ei ainakaan tuulellakaan lähde kyllä irti. Että tossa Nemossa ne on aika hepposia semmosia, mutta ei ne kyllä tuulellakaan sieltä mihinkään lähtenyt. Että kyllä ne siellä pintansa piti. Ja tosiaan pahoittelut vaan siitä, että kuvailua on tullut tehtyä suht vähän tässä sitten noitten melontahommien jälkeen, että katsotaan saadaanko tästä nyt jotain järkevää pätkää sitä aikaiseksi. No niin, nyt tuossa pari kilometriä tultu ja tuntuisi ehkä vähän vähemmän olisi noita paarmoja. Mä kyllä myrkytin nuo mun jalat ja kädet aika hyvin tuolla ränteismyrkyllä. Mut joo, vähän kivempi kävellä, kun ei oo koko ajan joku nakertamassa koipea. Aika pian ollaan taas tossa Sandfjärdenin rannalla ja siitä sitten eteenpäin siinä olisi vähän semmoista kalliokiipeilysessioa sitten hetki, mutta mitä nyt pyörälläkin viime kesänä pääsin. Enköhän mä siitä kävelenkin pääsen. Mä en oo se Sandvikenin rannan siellä en oo paljon kyllä ollut. Enkä tiedä yhtään miten se polku sieltä lähtee sitten eteenpäin, mutta kyllä mä siitä joku reitti löydetään. Kyllä niin soijassa nyt jo on, että katsotaan jos nyt sais siihen hiekkakuopalla uitua sitten. Se olisi kyllä paluumatka vähän mukavampi, kun ei olisi ihan niin hiessä. Joo, ajattelinkin mennä tätä polkua. En tiedä, onko huono idea, mutta
Karmini näytti vähän tuolta eri suunnasta ja mun mielestä siinä tuli joku 0,5 kilometriä lenkkiä sitten ylimääräistä, että hetkinen. Kumpaakohan sinun haluaa mennä sitten? Råberg että Sandviken. Oikein tiedä. Mennään vähän matkaa tuota polkuja ja katsotaan. Ollaanko me nyt kuinka kartalla sitten? Ehkä. Se voi kyllä olla, että toi Karmini haluaa kiertää noita kallioitakin väliin, mutta mun mielestä tää menee tuosta kallion vierestä kyllä aika mukavasti. Nyt pitäis nyt ihan suteen mennä kuitenkaan, katsotaan. Nyt ainakin karttaselaimen mukaan mennään just sinne minne pitääkin. Tää näkee joku mönkkäriura mikä tässä menee. Kello rupeaa kyllä kohta huutelemaan, että olet pois reitiltä, mutta aivan sama. Joo, saas nähdä minkälainen polku tää on, kun tää on vähän tämmöstä rytöä, mutta ainakin paljon on joku täällä liikkunut, kyllä. Mun mielestä tossa oli joku tulipaikan merkki. Onhan tää sitten oikeasti semmonenkin. Tää on nyt tässä Törsvikin luonnonsuojelualueen puolella. Tosta kun ohi meloin mun mielestä, niin en kyllä nähnyt tuossa rannassa ainakaan mitään merkkejä tommosesta, mutta se oli kyllä vähän rupesi olla jo pimeä silloin ja eikä oikein kiinnostanutkaan enää metästää mitään paikkoja. Voi olla, että meni sitten vaan ohi, mutta no, ehkä se tästä löytyy. Mut katsotaan. Mä vähän pelkäsin, kun tää reittiä katoin, että joutuuko tässä nyt kauheita kukkuloita ylittelee, mutta ei nyt siltä kyllä näytä. Ihan asiallista pätkää tässä. Siinä on melkoinen kusiaispesä. Siellä ne ahertelee. No. Otetaanpa hei jatkaa töitä. Jatketaan me lomaa. Täältä löytyi vähän isompi keko vielä. On kyllä komea rakennelma siinä. No. Tää nyt aika hyvin sujuu tää patikointi. Ei oikein minkäänlaista vaellustaustaa. Niin, on aina vähän vaikea sanoa miten nää sujuu, mutta no eipä tota painoa tossa repussa nyt niin paljon sitten kuitenkaan. Mönkimään jossain puskas. Oho, siellä on kaverille käynyt vähän huonosti. Muurahaiset siinä aterioi MC-koppakuoriasta. Saakeli, tulipas hyttysiä niin pirusti. Pakko lähtee meni. Ei saakeli, pysähdyin vessatauolle niin joku saatana 1000 hyttystä hyökkää kimppuun. Järkyttävää. Mä oon kohta tässä kuule ihan tiellä. Taitaa näkyäkin tossa.
Tää mettäpätkähän meni helposti. Mitähän mä tässä nyt murehdin sitten? No, mä oon silti ihan tyytyväinen, että mä lähdin aikaisin. Tarvii ressaa. No niin, täällä on joku parkkipaikka sitten tossa. Ja on siinä onkin golfkenttää jo tossa. Käydään myös kurkkaamassa, että minkä näköistä siellä on. Joo, täällä on väkeä. Ei yllätä sinällä. Joo, eipä jäädä siihen, tulee golfpallosta päähän kohta. Oikein tiedä, että mistä tää nyt haluaa kierrättää sitten. Ylämäkeä. Ei tunnu höpöltä. Ei tunnu ollenkaan höpöltä. Jaksaa. Pikkasen rupee jalkoja jo kivistää, mutta ei paha. Ja nyt pitäisi jatkuu ton golfkentän alueen vielä tossa aika pitkä pätkä tämänkin mäen jälkeen. Joo, en ole täälläkään koskaan käynyt. Nytpähän tuli sitten täälläkin piipahdettua. Huhhuh. Ai. Voi olla, että huomenna ei tarvitse kyllä tehdä yhtään mitään. Ai. Varmaan vähän välinehuoltoa sitten huomenna. Ainakin teltoon sain kyllä aika kuivaksi, että pistää vähäksi aikaa roikkuja. Ja makuupussi kuivaksi. Sehän on jo paljon se. Tuolla on niitä vähän päällä. Nyt täältä sitten tähän taas. Jee. Yhtään golfpalloa ei ole tullut vielä vastaan. Tässä tiellä. Kiva löytää joku matkamuisto. Yksi tii oli tossa kyllä. En jaksanut poimia. Joo, siinähän niitä 1,000,000 palloa pitkin verkkoa tossa. Se olisi kyllä reissun kohokohta saada vielä pallo päähän. Saatana, kengätkin on täällä jotain hiekkapaskaa. Sen verran painoa tuossa repussa, että vähän hankalaa aina ottaa kenkä pois ja laittaa karistella noita, kun meidän äijä kaatua siihen. Siellä niitä nyt olisi. Eikö ole yhtäkään tullut aidan ulkopuolelle, että kehtais nyysiä tosta yhden. Joo, tän pitäis tän reitin mennä ihan siitä hiekkakuoppoa uimalan vierestä. Se voi olla, että tällä kelillä ei ihan hirveästi tunkua sielläkään oo, kun aika mustia pilviä tossa on.
Joo. Tekee kyllä tosi hyvää päästä uimaan. Siitä onkin kuule ainakin 10 vuotta, kun on siellä hiekkakuoppuimilalla käynyt. Pikkasen mennään hiki tulla. Siinäkin on tommosia halpoja kämppiä sitten muutama tossa. Ihan uusia kaikki. Onkin sen näköisiä. Tulee kyllä semmonen ihan rehellinen paskahaju jostain aika vahvasti. Ei mikään projekti täällä käynnissä. Tosta se on vaan minä. No, kyllä noissakin kelpaa asustella varmaan. Näytti sen verran mielenkiintoiselta, että pakko oli tulla katsoa. Oho! On melkoinen rööri. Herttinen sentti. Niin on joku tää vanha hiekkakuoppa. On aika syvä. Pikkasen vilkistää vettä tuolta. On melkoinen kraateri kyllä. Mennäänpäs tätä polureunaa tästä ja katsella. Se on nyt vähän niinku tuolla ihan vastarannalla se, muistaakseni se uimarannan puoli, virallinen. Siellä on joskus mun mielestä ollut joku kioskikin, mutta en tiedä sitten onko semmoista enää olemassa. Ilkeästi tuo kahvimuki vitisee tuolla. Toiset nuo mun nivelet. On kyllä melko. En tekisi meni kaatua kyllä tonne. Ikinä en pääsis ylös tuolta satana ilman reppuakaan, mä tosta rupesin kiipeilemään. Mä ehkä jäis tekemättä. No sitä aikamoinen liikenne on vissiin mennyt, kun tommosia uria tuohon on tullut, mutta siellähän sitä biitsiä vähän näkyy jo. Kiva koirakin tuli vastaan tossa. Oli niin ystävällinen, että taisi olla joku perhoskoiran tapainen kaveri. Täällä on kyllä kaikki palvelut sitten tossa. Kyllä täällä kallion puolella ei ikinä käy. Varmaan auringonpalvojien suosikkipaikka. Kyllä tämä. On siellä joku sentään, mutta tosi rauhallista kyllä näyttää olevan. Ihan pari uimaria korkealta. Joo, jotakin mennä täältä kautta tonne. Vähän maisemareittiä samanlaista. Se, että kuinka fiksua tämmöisellä kosteella kalliolla on mennä tän repun kanssa. Tää nyt ainakaan liukkaalta tunnu, kun ei oo sammalta. Se oli vähän hazardisia Maatholmenin saaressa, kun oli sitä märkää sammalta ja siitä tuli semmoista mössöä, niin se oli kyllä semmoista tahnaa, että se oli aika liukasta. No joo, ei tässä varmaan kohta kehtaa enää kuvata mitään, kun rupeaa ihmisiä tulee, mutta
Pikkasen jotain maisemasottia tosta. Tää on kyllä hieno paikka. Mä en muistanut, että tää näin iso on. Kivaa mestaa kyllä. Oikein olkapäällä tykkää tosta uimisistakaan nyt vielä. Sen verran tulee käsi. Nonni. Nyt voi sanoa, että oli parhaita uintireissuja hetke. Kyllä ihan paras uintipaikka tää Störsvikin hiekkakuoppa-uimala. Nyt on vähän virkistynyt olo. Sain vähän puhasta paitaa päälle ja sain soijat pestyä pois. Tässä olisi nyt, mitähän tästä olisi 3 kilometriä tonne ABClle suurin piirtein matkaan. Niin tähdätään sinne sitten. Siellä nyt sitä aikaa vetää vaikka kunnon ruuat ja venailla pussia sitten. Ei ollenkaan paha, ei ollenkaan paha. Yes. Oli tossa jonkun verran porukkaa uimas kumminkin sitten. Tietysti varmaan tän alueen suosituimpia uimapaikkoja heittämällä, ettei niin ihmettele. Joo. Tuntuu kuin olisi syntynyt he uudelleen, kun kävi uimassa. 6/5. Suosittelen. Joo, katsellaan. Vähän meni toi arvio pieleen tosta matkan pituudesta. Ei ollutkaan enää kuin pari kilometriä. Tästä on nyt joku 1,5 kilsaa matkaa. Tämähän on melkein suoritettu tää reissu. Ihme kyllä. Ei ole vieläkään oikein nälkä, vaikka söin vaan semmosen myslihomman tossa aamulla ja tästä tuli jo talsittua kuitenkin. Ainoa kökkö tossa vaan tuossa Pikkola ABC:ssä on se, kun sen tien ylitys on vähän hankala, kun siinä ei oikein mitään ylityspaikkaa, että liikenne on välillä niin kova, että ei siitä mennä päästä yli. Mutta aina on selviydytty tähänkin asti. Jotenkin esteettisen näköinen tiepätkä. En tiedä näkyykö se kameralle, mutta on aika hauska syherrätys.
Semmonen hilavitkutin siellä. Siellä pilkistää jo kaukaisuudessa Pikkalan ABC. Niin että. Mä oikeesti olin jotenkin vähän niinku semmosella fiiliksellä tossa aikaisemmin, että taisi olla ihan jotain järkyttävää paskaa tää takaisin kävely, mutta ei se ollutkaan. Tää oli oikein mukava. Joo, kyllä teki toi uintisessio tuohon väliin, niin teki kyllä ihan paljon tähän. Että varmaan puolet tuli mukavuuskerronta lisää, kun kävi uimassa. Taitaa olla tämän mäen takana tossa sitten jo kohta se risteys. Siitä kun pääsis vielä yli, niin ollaan jo aika voiton puolella. Niin, alkaa tää mielenkiintoinen osuus sitten. Tien ylitys. Operaatio. Oho! Tulipa tuuli. Se oli just sopiva kolme. No se meni helposti. Turhaa manasin taas. Niin. No joo. Saa nähdä kuvailenko tän jälkeen enää mitään, mutta oli hieno reissu ja jos tästä nyt jonkun videon saan aikaiseksi, niin kiitos, että katsoit videon ja semmoista, mutta ei muuta kuin seuraavaa videoa sitten.